Moi! Miksi suomalaiset ei ole ystävällisiä? Eräs ulkomaalainen henkilö kysyi multa tätä. Hän kysyi sen englanniksi, joka ei ole hänen äidinkieli. Mä aistin, että hän ehkä haki jotain muuta sanaa kuin ystävällinen, ehkä puhelias tai eloisa. Tämä henkilö yllättyi, kun mä aloitin keskustelun hänen kanssa. Hän on kotoisin maasta, jossa on hyvin tavallista aloittaa keskusteluja uusien ihmisten kanssa kadulla tai muualla. Niin kuin sä varmaan tiedät, Suomessa se ei ole kovin yleistä. Kesällä se on vähän yleisempää. Monet on vähän paremmalla tuulella kesällä ja silloin kun on kiva sää, vaikka joidenkin mielialaan vuoden ajat ei vaikuta juuri ollenkaan. Mä olen yksi heistä. Jos on joku hyvä tekosyy, kuten tapahtuma tai harrastus, niin keskusteluja on helpompaa aloittaa. Suomen kulttuurin ymmärtäminen helpottaa keskusteluja. Tässä videossa mä aion esitellä jonkin verran meidän kulttuuria, meidän keskustelukulttuuria. Mä itse asuin Kiinassa vähän aikaa. Mä tapasin siellä myös hyvin mukavia ja sivistyneitä ihmisiä, mutta eräänä iltana baarissa mä juttelin erään miehen kanssa, joka piti pitkää monologia. Mä juttelin hänen kanssa ekaa kertaa. Hän kertoi esim. Miten tehdään täydellinen paahtoleipä ja miten teetä pitää keittää. Sitten hän sanoi vähän vihaisena jotain, että sä olet tosi hiljainen ja ujo ihminen. Nyt kun mä ajattelen asiaa, niin mä olisin voinut puhua hänen tyylillä. Mä olisin voinut keskeyttää hänet ja kertoa, minkälaisista leivistä mä tykkään. Ja sitten me oltaisiin voitu puhua vaikka siitä, että mistä saa parasta leipää Shanghaissa. Mutta sillä hetkellä mä olin hämmästynyt, että me tavataan ensimmäistä kertaa, miksi me puhutaan leivästä ja teestä. Hän puhui muuten erinomaista englantia. Hän kertoi, että hän oli oppinut sen baareissa ulkomaalaisten kanssa jutellessa. Mun pitää myös kehua hänen rohkeutta. Mutta sillä hetkellä mä mietin, että miksi me ei voida puhua joistain syvistä asioista. Miksi hän ei ole kiinnostunut ollenkaan mun elämästä? Hän ei ole kysynyt multa vielä mitään. Useimmat suomalaiset ei yleensä keskeytä muita. Niinpä on ongelmallista, jos ei anna toiselle tilaa keskustelussa. Keskustelu muuttuu monologiksi ja sitten ihmiset voi ajatella, että sä olet itsekeskeinen tai epävarma ihminen. Minkälainen keskustelukulttuuri sun kotimaassa on? Minkälaista on sun mielestä keskustella suomalaisten kanssa? Olisi kiva kuulla teidän kokemuksista. Tämä on suht monimutkainen aihe, niin kirjoita ihmeessä kommenttia tuohon alas. Mä sanoin aiemmin, että mä olisin voinut puhua hänen tyylillä, sen kiinalaisen miehen tyylillä, mutta mun mielestä hyvä keskustelija yrittää selvittää ainakin vähän, että mitkä asiat kiinnostaa sun uutta kaveria, mitkä asiat on hänen prioriteetteja, mitä haasteita hänellä on. Voi näyttää siltä, että tuo etuoikeutettu valkoinen mies elää täydellistä elämää, mutta sun uudella kaverilla voi olla joku suuri ongelma, jossa sä voisit mahdollisesti helposti auttaa häntä. Ehkä hänen on vaikeaa löytää tyttöystävä tai hän haluaa vaihtaa työpaikkaa ja sitten hänen pitää kuunnella jonkun puoli tuntia pitkää egotrippiä tai monologia hänen lempiruuista. Monet suomalaiset lämpenee vähän hitaasti. Aluksi he voi vaikuttaa vähän kylmiltä, mutta monet on mukavia, kun tutustuu heihin paremmin. Tietenkin niin kuin kaikissa maissa, myös Suomessa on rasisteja ja muita idiootteja.
Mutta toisaalta mä väitän, että suomalaiset on keskimäärin suht sivistyneitä ihmisiä. Täällä melko monella ihmisellä on yliopistokoulutus tai joku muu korkeakoulutus. Moni hyvä asia meidän maassa on sen ansiota. Korkeakoulutus ei tee ihmisestä automaattisesti viisasta tai hyvää, mutta mä uskon, että se lisää todennäköisyyttä, että ymmärtää, miten monimutkainen meidän maailma on. Suomalaiset lukee suht paljon kirjoja. Monet suomalaiset on nähnyt muuta maailmaa. Kukaan ei täällä heitä sua vankilaan, jos sä palvot väärää Jumalaa tai pukeudut väärällä tavalla tai jos sä rakastat väärää sukupuolta. Koulutus lisää todennäköisyyttä, että ymmärtää muita kulttuureita. Jos jonkun maailmankuva perustuu TikTok-videoihin tai pääosin jonkun miljardöörin omistamaan TV-kanavaan, niin ymmärrys voi olla keskimäärin heikompaa. Olenko mä väärässä? Jotkut suomalaiset pelkää, että heidän englanti ei ole tarpeeksi hyvää. Se voi tehdä keskusteluista vaikeampia. Niinpä jos pystyy ainakin aloittaa keskustelun suomen kielellä, niin monesti se voi alkaa vähän helpommin. Se myös osoittaa nopeasti, että sä todennäköisesti kunnioitat ainakin vähän meidän kulttuuria. Todennäköisesti myös sun alkuperäisessä kotimaassa, jos marssii sinne ja olettaa, että saa englannin kielellä sydämellisen vastaanoton, niin voi vähän pettyä, vai mitä veikkaat? Mä tein muutama vuotta sitten videon, jossa mä listaan yleisimmät kysymykset, mitä suomalaiset todennäköisesti kysyy. Mistä sä olet kotoisin, mitä sä teet vapaa-ajalla, onko sulla veliä tai siskoja. Silloin kun sä osaat nämä yleisimmät kysymykset, niin lyhyiden keskustelujen aloittaminen on todennäköisesti paljon helpompaa. Linkki siihen videoon löytyy tämän videon tai podcastin kuvaustiedoista. Mä käytin itse samaa temppua, kun mä asuin Kiinassa. Mä opiskelin Kiinaa vain ehkä 4 tai 5 kuukautta ennen sitä matkaa ja silti mä pystyin tämän ansiosta käymään pieniä keskusteluja paikallisten kanssa. Mua hämmentää välillä myös tämä kysymys. Kun mä kohtaan ulkomaalaisen, niin onko parempi aloittaa keskustelu englanniksi vai suomeksi? Sen takia mä varmaan joskus jätän keskustelun aloittamatta tai kestää kauemmin, että mä teen tämän päätöksen. Jos itse aloittaa keskustelun, niin kyllä monet suomalaiset osallistuu siihen. Jotkut suomalaiset, ei kaikki, mutta jotkut voi vähän säikähtää. He ei tiedä, mitä sanoa, he ei tiedä, mitä kysyä sulta. Kannattaa kysyä heiltä jotain, mihin ei ole vain kyllä tai ei vastausta. Eli ei kannata kysyä, onko sulla ollut hauska alkukesä, vaan miten sun kesä on alkanut. Mun mielestä se on ihan hyvä keskustelun aloitus nyt kun on kesäkuu. Vaikka jotkut suomalaiset voi vähän säikähtää, jos sä aloitat heidän kanssa keskustelun, silti jotkut heistä voi olla jossain määrin iloisia. Yksinäisyys on suht suuri ongelma Suomessa. Jotkut kärsii siitä, että he ei osaa ystävystyä ihmisten kanssa. Tämä on yleisempää miehillä, koska monet miehet ei osaa avautua. On myös yleisempää, että miehet ei osaa oikeasti kuunnella aktiivisesti muita. Kuuntelun sisällä on myös minitaitoja, kuten se, että milloin kannattaa viimeistellä muiden lauseita.
Eli jos joku ei heti keksi, miten viimeistellä jonkun lauseen, niin kannattaako itse arvata se sana heti? Myös kuuntelu on taito, joka pitää oppia, koska me ihmiset ollaan luonnostaan jossain määrin itsekeskeisiä ja tuomitsevia olentoja. Kun joku kertoo sulle jostain vaikeasta tilanteesta, niin kannattaako ilmaista sääliä? Voi sua parkaa. Vai kannattaako sanoa jotain muuta? Osaatko sä jutella monenlaisten ihmisten kanssa tuomitsematta heitä tai heidän ihmisryhmää? Myös se on minitaito kuuntelun sisällä. Ihmiset vihaa sitä, että heitä tuomitaan. Se saa heidät yleensä kävelemään pois tai se saa heidät sulkeutumaan. Meidän pitää muistaa se, että me tuomitaan myös meidän ilmeillä ja yleensä ihmiset aistii sen helposti. Jos tuomitsee muita, niin moni ajattelee, että sä haluat tarkoituksella pahoittaa hänen mielensä, vaikka tosiasiassa sä saatat tavallaan pyytää apua jollain tavalla silloin, kun sä tuomitset muita ihmisiä, eikö niin? Meidän maailma on semmoinen, että täällä on ihmisiä, joilla on monenlaisia mielipiteitä ja elämäntyylejä. Se on myös tietyllä tavalla meidän ihmisten vahvuus. Jos kaikki ihmiset ajattelisi samalla tavalla ja toimisi samalla tavalla, niin me kaikki tehtäisiin samat virheet. Hyvä keskustelija ei ala väitellä muiden kanssa aina, kun muut sanoo jotain, mistä on eri mieltä. Tämä on monille itsestään selvä pointti, mutta jos haluaa enemmän suomalaisia ystäviä, niin on hyvä muistaa tämä. Kun tapaa ekan kerran jonkun suomalaisen, niin mun mielestä ei kannata kritisoida Suomea tai suomalaista kulttuuria. Muuten antaa aika huonon vaikutelman itsestään. Jos sä asut Suomessa, sä todennäköisesti nautit siitä turvallisuudesta, mitä Suomessa on, ja ilmaisista palveluista ynnä muista asioista. Monet niistä on rakennettu kovalla työllä, ei pelkästään rahalla ja tuurilla. Se on myös veteraanien työn ansiota. Ja sitten ainoa palaute, mitä me suomalaiset kuullaan joltain henkilöltä, on se, että englannin pitäisi olla virallinen kieli täällä, tai ihmisten pitäisi käyttäytyä eri tavalla. Monet suomalaiset tietää, että Suomi ei ole täydellinen maa, ja monet meistä juttelee mielellään myös Suomen ongelmista. Mutta kuten mä sanoin, niitä ei kannata nostaa esiin heti aluksi, kun tapaa uuden ihmisen. Pitää olla ensin diplomaattinen, eikö niin? Rasismi ja ennakkoluulot voi tietenkin aiheuttaa ongelmia Suomessa. Meidän suomalaisten pitää myös muistaa, että kaikki ulkomaalaiset ei ole samanlaisia. Meidän pitää oikeasti yrittää ymmärtää juuri tätä ihmistä, joka on meidän edessä. Osittain siksi mä en yleensä kysy ensimmäiseksi, että mistä sä olet kotoisin. Mä haluan ensin yrittää löytää, mitä yhteistä meillä on, mitkä asiat kiinnostaa meitä molempia, onko meillä ehkä molemmilla lapsia. Samalla tavalla mä toivon, että ulkomaalaiset ei ajattele, että toi on suomalainen, hän on varmasti tyypillinen ujo suomalainen, mä en edes yritä tutustua häneen. Mun mielestä myös meidän suomalaisten on hyvä yrittää ymmärtää muiden kulttuureita. Vihamielinen suhtautuminen voi lisätä riskiä sille, että ulkomaalainen eristäytyy meidän yhteiskunnasta.